Epa, siitä on 5 vuotta kohta, kun tätä ohjelmaa tehtiin juuri tässä samassa studiossa. Joo. Sen jälkeen sinä olet ollut jo jonkin aikaa äänenmurroksen kourissa. Miten se kävi? Mä olin just keikalla, kun se kävi Eurajoella ja aloin laulamaan, mutta ei sitä ole. Kyllä mä sen keikan loppuun vein, vaikka ei sitä oikein niin mitään tullut. Ja sä tiesit heti, että nyt on kyse äänenmurroksesta? Joo, kyllä mä siitä tiesin se heti. Oliko se valmistautunut tähän? Joo, kyllä mä niin ootin ja tiesin, että se tulee, mutta en mä kuitenkaan just silloin keikalla ottanut sitä. No mitäs sitten ajatusmaailmassa tapahtui, kun sä ajattelit, että mä en enää tavallaan oo tenavatähti, mä en voi enää lapsen äänellä laulaa, nyt laulut on laulettu vähäksi. Niin, mä tiesin oikeastaan sen, että ne on laulettu, mutta on mä silti kotona laulellut. Ja... Miten laulu sujuu ihan tällä hetkellä? Kulkeeko ääni yhtään? No kyllä se tietenkin vähän kulkee, mutta ei silleen niinkö... Muistatko semmoisen romaanin laulun, jonka mä pyysin sinua laulamaan silloin alkuun? Silloin 5 vuotta sitten. Niin. Mikä se nimi on? Aina illan tullen. Koitas laulaa vähän. No joo, koitetaan. Aina illan tullen vaivun minä mietteisin, et hän petäjää tässä mua milloinkaan. Ja vaikka minä kulkisin sua vielä kerran, olet juomari pojalle valansa vannonut. Aina illan tullen vaivun minä mietteisin, et hän petäjää tässä mua milloinkaan. Ja vaikka minä kulkisin sua vielä kerran, olet juomari pojalle valansa vannonut. Mitä sä odotat tulevaisuudelta? No jos kaikki hyvin menee, niin paljon odotan. Musiikin parissa. Onko sä koskaan ajatellut itsellesi mitään muuta ammattia? En oikeastaan. Mikä sun seuraava tavoitteesi on? No jos kaikki hyvin tosiaan menee, niin tangomarkkinatoissa. Just, onnea matkaan siinä pyrinnässä. Sinua julkisuus aika paljon pyörittikin, sinusta kirjoitettiin paljon. Mikä sulle jäi päällimmäisenä ajatukseksi niistä julkisuuden vuosista? Kirjoittelusta lähinnä. No, kyllä ihan hyvä on ollut, mutta on myös ollut huonoa. Mikä se on sitä huonoa? No esimerkiksi kirjoitettiin, että mä oon Jukka Kajavaa, kun hän tästä Tenavatähdestä kritisoi, että mä oon häntä haukkunut siinä lehdessä, vaikka en mä häntä puhunut hänestä mitään. Eli sun suus pistettiin sanoja. Joo. Miten ylipäänsä sä koit tämän Tenavatähti-kisasta kirjoittelun? Oliko se oikeanlaista? No ei oikeastaan. Se ehkä aikuisten mielestä saattaa olla, mutta niiden, jotka siinä oli, niiden lasten, niin ei ehkä niiden mielestä. Mikäs siinä oli väärä? No valittiin ja sanottiin, ei lapset saa olla tuolla siellä oli ja minusta ne saa. Entäs, onko sä kokenut, että sinä ja muut Tenavatähdet valitsette aika lailla ittenne? No joo. Miten se keksit tämän Liljan? En mä tiedä, se vaan tuli päähän yhtäkkiä. Tanssimusiikki. Joo. Mitä sä puuhailet nykyään tänä keväänä? Millä luokalla sä? 8. Sulla oli hevonen silloin aina. Joo. Onko vielä? On se vielä. Sama hevonen? Sama hevonen. Ja päivittäin käyt sitä harjaamassa ja ruokaa? En. Koska viimeksi kävit? Mä oon nähnyt se viimeksi jotain 3 kuukautta sitten. Ei kohta tunne. Ei varmaan. Se on ainoa suomalainen, kun ei tunne. Hyvä. Minusta yksi onnistuneimpia ohjelmavalintoja aikoinaan oli tämä sinun Tummat saapuu taivaaseen. Katsotaan se vielä.